Tervetuloa taas tänne Sipan jatkepajalle. Tällä kertaa jatketaan siitä, mihin ensimmäisessä osassa jäätiin, eli jatketaan koneen purkamista turbon öljylinjoja varten. Jotta moottorin etukoppa saadaan irti, täytyy venttiilikoppa käyttää irti. Sitä ennen täytyy ottaa puolet pois. Minkä jälkeen päästään irrottamaan itse venttiilikoppa. Venttiilikoppa täytyy irrottaa, koska 3 moottorikinnyspulttia on sen alla piilossa. Näistä yksi hankalin on nokkien välisen ketjun alla piilossa. Se pitäisi saada helposti pois, jos moottori on asetettu YKK-asentoon, mutta meillä se ei ole, joten ketjut täytyy ottaa pois edestä. Tämän vuoksi myös kone täytyy ajoittaa uudelleen myöhemmin. Jotta ketju lähtee irti, täytyy nokkapyörät irroittaa ja ne kummatkin ovat 4 pultilla kiinni nokissa. Ja jotta ketjun saa irti, painetaan ketjun kiristin lyttyyn ja se lukitaan paikalleen pienenä poranterällä. Tämän jälkeen ketjun pyörineen voi nostaa pois sen paikaltaan, jonka jälkeen päästään käsiksi kaikkiin 3 kiinnityspulttiin. Mä leikkaan ton irti tosta. Tarviiko siellä olla tuota joskus? Ei se oo. Mä kokeilin, jos se on helppo sulata, niin mä löysin kiinni. Ihan vaan pikku. Nämä kaikki kiinnityspultit ovat eri mittaisia, joten merkkaa tarkkaan mistä kolosta otat ne pois. Tässä tapauksessa huomasimme, että 3. pulttia ei saada auki, ellei nokkaa hieman käännetä. Jos kone olisi tosiaan ollut YKK-asennossa, tämä pultti pitäisi lähteä ilman ketjunkin irrotusta irti. Mutta koska damperi on irti, emme uskalla kääntää konetta YKK-kohtaan, ettei vaan mitään mene pieleen. No on tässä pinnat. Kato kun pyyhkimällä lähtee. Kun 3 pulttia venttiilikopan alta on irti, voidaan löydä loput näkyvät pultit etukopasta irti. Osa näistä on sitten myös öljypohjassa kiinni. Ja tämän jälkeen voidaan koppa varovasti kammeta irti paikaltaan. Koska öljypohja ja kansi puristuvat paikallaan, se saattaa olla tiukassakin. Varo vääntämästä liikaa, ettei koppa halkea. Se kyllä lähtee irti, kuten kuvasta näkyy. Käydäänpä tässä välissä läpi suunnitelma turbon öljytulolle. Minun omassa Turbo E30 on 52 moottori, josta löytyy vanos, mitä tästä kyseisestä moottorista ei löydy. Niin M52-koneen öljynsuuntin jalasta menee öljyletku vanokselle, josta on helppo haaroittaa öljyturbolle. Öljyletku mutkittelee sen tämän jälkeen piilosta turbolle, ja turbon päässä on samanlainen panioliitin kuin toisessakin päässä. Toki se on M12 eikä M14 kuten öljysadatnin jalassa. Tässä olen käyttänyt tällaista tuplamittaista paniopulttia normaalin paniopultin sijasta ja liittänyt turbon öljyletkun siitä eteenpäin.
Tässä näkyy minkä näköinen tämä tuplapitkä panjopultti on, jos joku tekee vanoksellisen koneeseen öljynlähden. Koska kohdekoneessa ei ole vanosta, ei myöskään vanoksen öljyletkua siitä löydy. Tästä syystä lähdin etsimään romuläjään vanoskoneen öljysudatin jalkaa, josta löytyisi vanoksen lähtö. Siinäpä taitaa sellainen ollakin. Mutta hetkinen, vaikka tämä kohdekone ei olekaan vanoskone, näyttäisi siinä olevan joku ylimääräinen tulppa tällä tienoilla. Otetaanpa se ensimmäiseksi pois. Ja siinäkin hän näyttäisi olevan samanlainen M14 kierre kuin vanosöljyalassa, eli öljysuodatin jalkaa ei tarvitse vaihtaa. Sitten tarkastetaan minkälainen kierre on turpon puolella. Ja siinä näyttäisi olevan M12 kierre. Eli pystyn käyttämään tällaista tismalleen samanlaista letkua kuin omassa turpossakin turbon öljyn suotelle. Sitten tarkistetaan turbon vesilähdet. Toinen on ainakin M14 kierteellä. Ja niin näyttäisi oleva toinenkin. No niin, nyt oltaisiin menossa kainattakille teettämään turpoa vähän öljyletkua. Ihan perus Teflonin hydrauliikkaletkusta olisi tarkoitus tehdä, koska ne on halpoja ja varmasti kestää. Monethan nykyään käyttää A-liittimiä, mutta niistä pitää semmoista varmasti kestävistä pitää maksaa niin paljon, että ei minusta mitään järkiä hemmosessa. Ollaan ne hydrauliikkaliittimet vähän painavempia, mutta muutama 10 grammaa sinne tänne. Nonni, ja sieltähän saatiin mitä tarvittiin. Turpolle on nyt öljypaineletkut on ja lisäksi oli nämä sopivat panjoliittimet noita turpon vesikiertoa varten tarjolla tuolta, niin ostin samalla nekin. Ja turpon öljynpaluuta varten sitten löytyi tämmöstä kivan näköistä joustoa, mitä nyt hittoa onkaan. Ei maksa. Oli tarkoitus eka tehdä tämäkin siitä hydrauliikka teflonletkusta, mutta löytyi tämmöstä kivan näköistä ja halvemmalla, niin kokeillaan tätä. Ei ainakaan lämmönkesto tuo ongelmaksi, kun tämä on tämmöstä ihan teräksistä joustoa. Niin. No niin. Ja vähän lapsettaa liikenneympyrässä. Oho. Ja kuten aiemmin mainitsin, yleensä näissä jälkiasenteissa turpossa käytetään AN-liittimiä turbon öljysyötössä. Minulta löytyy tänne halpa kiinalainen öljynpaluu AN-liittimillä. Tämä toinen pää tulee turbon alle kiinni tällä lailla. Kiinnitetään vain 2 pultilla ja sen pitäisi toimia sellaisenaan. Mutta sitten koneen puoli letkusta vaatii hieman työtä. Tämän vuoksi joudumme purkamaan koneen etukupan irti, että sitä päästäisi työstämään. Tämän toki voisi tehdä myös paikallaan, mutta lopputuloksena siinä on, että kaiken maailman lastoja ja muuta paskaa menee koneeseen sisälle. Homma alkaa yksinkertaisesti poraamalla etukoteloon reikä sopivaan paikkaan. Jos käyttäisimme AN-letkua, tällainen kuvassa näkyvä nippa vain hitsattaisiin koppaan paikalleen reijän päälle. Tämän jälkeen AN-letku kierrettäisiin paikalleen ja homma olisi siinä. Tämä kyseinen AN-letku on vain halvin mahdollinen Kiinasta hommattu ja materiaalin vuoksi se ei ole ollenkaan turvallinen. Se saattaa näyttää asialliselta, mutta varsinkin letku on täysin kuralaatua eikä sitä kannata missään nimessä käyttää tällaiseen. Tässä syystä käytänkin hydrauliikkaliikkeestä ostettua liittimiä. Tämä on vastaava osa kuin aiemmin näkynyt AN-liittimen nippa, mutta se on hydrauliikkaversio sellaisesta. Ja kuten näitte, reikä on liian pieni, jota sitten pitää isottaa tähän tarkoitukseen. Tähän käytetään samanlaista karbyydiperää ja painelmaa pirraa, mitä aiemmin turbomodifioimiseen. Ja noin se nippa mahtuu paikalle.
Kuten näkyy, se tulee aivan liian pitkälle ja se tulee moottorin sisällä osumaan ketjun kiristimeen. Mutta tällä lailla pultilla se tulee kiinni eikä tarvitse ruveta alumiinia hitsailemaan. Jotta osaan lyhentää kierteen sopivan mittaiseksi, merkkaan tässä vaiheessa tussilla leikkuukohdan siihen. Ja ei muuta kuin pois ja leikataan kierre sopivan mittaiseksi. Tuo liitasko? Leikkaaminen tapahtuu ihan perusrälläkällä. Ja totta kai tosimiehet ei käytä teräsuojaa rälläkässä. Eikä myöskään hanskoja, koska kaikkihan tietää, että paljailla on paras tuntuma. Ja kuten moni saattoi huomata, nipan keskellä oleva reikä on suhteellisen pieni verrattuna koko nipan paksuuteen. Tämän vuoksi päätin porata reikää hieman isommaksi, jotta öljy pääsisi varmasti vapaasti valumaan alas. Liian isoksi reikään kun myöskään porannut, ettei rakenne pääse heikkenemään. Tämän jälkeen annetaan kopalle kunnon putsaus, että se voidaan pultata takaisin paikalleen. Ja tässä vaiheessa on hyvä pyöräyttää nippakin jo paikalleen. Huomaa kupariprikat siellä välissä, ettei öljy pääse vuotamaan tätä kautta pihalle. Ja kokeillaanpa tässä vaiheessa, miten öljypaluuletku passaa paikalleen. Normaalisti tämä moottorin hevukuoppa on omilla tiivisteillään paikalleen, mutta meillä sattui viime kerralla nämä tiivisteet puuttumaan, niin laitoimme tämän kiinni tiivisteliimalla. Tämän vuoksi ennen uudelleenasennusta vanhat tiivisteliimat täytyy poistaa huolellisesti. Tätä vaihetta ei normaalisti tarvitse tehdä, jos kone on kasattu oikein, näissä kohdissa ei löydy tiivisteliimaa. Loput liimajämmät poistan punaisella karhennuslapulla. Ja koppa näyttää olevan niin likainen, että se vaatii vielä lisää putsausta ennen asennusta. Ja koska meillä ei ole edelleenkään niitä oikeita tiivisteitä, pitää tämän laittaa tiivisteliimalla paikalleen. Suosittelen käyttämään ihan oikeita tiivisteitä, ettei myöhemmin tule mitään ongelmia tämän kanssa. Mutta jos käytät tiivisteliimaa, sitä levitetään sormella hyvin ohut kerros. Niin ohut, ettei osaa asennettaessa välistä tursua juuri yhtään mitään. Ja pistä myös ylä- ja äläpäätyyn kaiken varrella liimaa, vaikka niissä onkin ihan normaali tiivisteet. Pistä myös nurkkiin hieman tiivisteliimaa, ettei voisi vuotamaan. Tämä vaihe kannattaa tehdä myös oikeilla tiivisteillä. Ja toki tiivistepinnat myös moottorin puolella on putsattu ennen tätä vaihetta. Ja tämän jälkeen asennetaan koppa paikalleen. Mutta eihän se näytä oikein menevän paikalleen.
Tämä johtuu siitä, että normaalisti öljypohjaa kanssa puristaa tähän paikalleen. Poissa se näytti lähtevän, mutta takaisin ei mene. Tämän vuoksi löysään öljypohjasta hieman pultteja ja väännän sitä ruuvimeissillä ulospäin, että saadaan tämä puristus pois. Kaikkia öljypohjan pultteja tarvitsee irrottaa. Vain 5 etumaista riitti, että öljypohjaa saa käännyttää tarpeeksi alaspäin. Lisäksi huomasin toisen ongelman, että lyhennetty öljynippa pääsee silti osumaan vielä ketjun kiristymeen. Eli ei muuta kuin se poissa paikallaan ja lyhennetään sitä lisää. Muutama milli riittää tässä tapauksessa, mutta lisäksi joutuu muttaria myös hieman ohentamaan. Ja ei muuta kuin takaisin paikalleen. Jätän myös kupariprikan pois sisäpuolelta, koska sitä ei oikeastaan siellä edes tarvitse, koska ulkopuolella löytyy toinen. Ja kiristetään tiukasti paikalleen. Ja tiivistä liiman vuoksi joudumme poistamaan vanhat poisa ja ei muuta kuin uudestaan taas liimat tilalle. Mutta jospa nytten koppa menisi suosiolla paikalleen. Ja siinähän se uppoaa, kunhan vaan muistaa varoa, ettei väännä paikalla olevia tiivisteitä ruttuun. Tämän jälkeen voidaankin pultit pistää paikalleen ja kiristellä loppuun. Pultteja kannattaa asetella paikalleen vähän sieltä täältä ensin, ennen kuin rupeaa mitään kiristämään, että kaikki pultit varmasti passavat kohdilleen. Pultit alkavat olla paikallaan, voi öljypohjaa vääntää ruvimeisilit ottaa pois ja ruveta kiristelemään. Pultteja on sellainen määrä, ettei näitä kaikkia nyt jaksa käsin kiristellä, eli otetaan porakone käyttöön. Kun koppa laitat paikalleen, voidaan muita osia ruveta kasaamaan paikalleen. Jotta nokkien ajoituksen saa kohdalleen, täytyy damperi asentaa paikalleen ja sitä ennen täytyy kuningaspultti kiristää. Meillä ei ole tähän tarvittavaa momenttiavausta olemassa, koska pultti pitää kiristää 410 newtonia. Näytän tässä kuitenkin, miten pultin pystyy kiristämään ilman oikea momenttiavausta oikeaan momenttiin. Ensin kuitenkin kampiakseli lukitaan pyörimästä tällä hienolla lukitustyökalulla ja tämän jälkeen asennetaan hylsyväänin paikalleen kuningaspulttiin. Aluksi pulttia kannattaa kääntää paikalleen käsivoimiin ilman mitään mittaustyökaluja. Ja tämän jälkeenkin tuleekin tämä kikka 3. Ensin vääntimeen asetetaan pitempi varsi ja tämän jälkeen siihen merkataan kohta, joka on metrin etäisyydellä itse vääntimestä. Tämän jälkeen väänin asetetaan vaakasuoraan. Ja siihen haetaan 41 kiloa punttia päälle. Pultit asentaa vääntimen päälle tasan metrin päähän itse pultista. Puntit näyttävät vääntämään pulttia tiukemmalle kuin vaakatason, joten tämän jälkeen väännit otetaan irti ja väännetään seuraavaan pykälään. Tämä seuraava pykälä kannattaa ottaa jonkun verran vaakatasosta ylöspäin. Ja ei muuta kuin puntit taas päälle. Ja nyt kun vääni pysähtyy tähän vaakatasoon 41 kilon painolla, pultti on kiristetty tasan 410 newtonia. Tai nyt tasan, mutta riittänee tähän tarkoitukseen. Ja kun kuningaspultti on kiristetty, voidaan damperi asentaa takaisin paikalleen. Kun damperi on paikallaan, voidaan ruveta ajoittamaan nokat takaisin kohdille. Homma alkaa siitä asettaa nokkien välinen ketju takaisin paikalleen ja pistetään ajoitus apat kohdalleen silmämääräisesti. Missä sitä oli? Jossakin. Olethan muistanut kiristää ketjun alalta 3 etukopan pulttia myös paikalleen tässä vaiheessa, ettei ne vaan jää pois. En nyt muistanut videolla näyttää niiden kiristystä, mutta kyllä ne siellä ovat paikallaan. Ajoitus ei tässä vaiheessa ole tosiaan tarkka, joten kunhan vaan pistää pultit kiinni, avaat paikalleen. Tämän jälkeen voidaan ketjukiristimessä oleva lukitusporanterä ottaa pois paikalleen ja laittaa ketju taas sen kirjalle. Ja kun kaikki paikallaan, voidaan kone pyörittää YKK-kohtaan.
Muista pyörittää konetta aina myötäpäivää, jos sinulle oikeita työkaluja tähän käyttöön. Jos konetta pyörittää väärään suuntaan, ketjut menevät löysälle ja ajoitus ei mene kohdalleen. Nämä voidaan kiertää käyttämään ketjun kiristimeen oikeaa erikoistyökalua, mutta kuten huomaatte, sitä ei oikeasti tarvitse se hommassa, jos tietää mitä on tekemässä. Ja kone on YK-kohdassa silloin, kun namperissa oleva merkki on linjassa etukopan merkin kanssa. Kun kone on YK-kohdassa, pitää ykköspytyn nokkien olla kuvassa näkyvässä asennossa. Tämän jälkeen pyöritään nokkia siten, että saadaan nokan takapäydössä oleva päätyneliö samaa linjaa kannen kanssa. Päätyneliöiden suuruus on helppo tarkistaa suoran rautapalasen avulla. Tämän jälkeen nokkien 4 pulttia voidaan varovasti kiristää, mutta pitää olla absoluuttisen varma, ettei nokat eikä kampiakseli pääse pyörähtämään tässä vaiheessa ja ketjut ovat varmasti kireällä. Nokka on hyvä pitää lenkkiä vammalla kiinni tässä vaiheessa, ettei se pääse vaan pyörähtämään kun kiristetään. Pultit on kiristetty ja pyöritetään moottoria 1 kierros myötäpäivään. Ja varmistetaan moottorin YKK-merkki on tarkasti kohdalla. Tämän jälkeen varmistetaan, että päätyneliöt ovat edelleen suorassa. Ja ovathan ne. Eli moottorin ajoitettu nyt kohdalleen. Tämän jälkeen voidaan venttiilikoppa kasata takaisin paikalleen. Mutta ennen sitä paikalleen menee päätykappale. Mä muistan, että hän pistää imunokan päällä olevan muovipalasen paikalleen. Ja ei muuta kuin venttiilikoppa paikalleen. Venttiilikopan tiivisteet kannattaa usein tässä vaiheessa, koska näillä tiivisteillä on ajettu vajaa 1000 kilometriä, emme jaksa niitä vaihtaa tällä kertaa. Muista vaihtaa myös pultteilla pienet kumit, koska jos niitä ei vaihda, rupeaa uusi tiivistekin monesti vuotamaan saman tien uudestaan. Tämä puolet pois vielä tässä vaiheessa, koska tulpat pitää vaihtaa eri mallisiin myöhemmin projektissa. Tämän jälkeen asennetaan suodatinkotelo takaisin paikalleen. Koska tämäkin tiiviste on ollut todella vähän aikaa paikalleen, tein vaan sille putsaukselle ja pistää sen takaisin käyttöön. Ja toki myös itse suodatinkotelo putsataan ennen takaisin laittoa. Tätähän ei olisi tarvinnut edes käyttää irti, koska sieltä löytyykin sopiva nippa paikaltaan, mutta eihän sitä koneessa paikallaan huomannut. Suodatinjalle polteissa on monta eri mittaan, joten katso tarkkaan, että oikea pultti menee oikeaan paikkaan. Ja kiristellään pultit kiinni. Ja mikä ihme tässä yhdessä pultissa mättää, kun se ei kiristykään paikalleen. Ai, voi että minä rakastan näitä alumiinilohkoja. No, valitettavasti näin tahtoo käydä joka kerta, joten olen varautunut tähän tilanteeseen. Ei muuta kuin suodatinkotelo taas irti, jonka jälkeen tukitaan moottoriin menevät öljykanavat. Rikkinäistä pultireistä täytyy ottaa ohjuri pois. Ja tämän jälkeen porataan vanhat kierteet pois. Reiistä puhdataan kaikki jäysteet pois, minkä jälkeen siihen tehdään uudet kierteet. Tämähän pitäisi tehdä käsityökalu vääntämällä, mutta se menee niin kauan aikaa, että päätin käyttää ihan porakonetta. Pultti ei ole kumminkaan niin kriittinen, että koko koneen kohtalo on siitä kiinni. Ja taas putsaus. Minkä jälkeen helikoiliin puotetaan vähän kirjalukitetta ja se kierretään paikalleen. Ja kun se on tarpeeksi syvällä, napsautetaan vielä pääty irti helikoilista. Ja ei muuta kuin suojat pois ja ohjuri takaisin paikalleen. Kannattaa varovasti naputella paikalleen, ettei se mene lyttyyn. Mitä peltiä? No, eikö se mahdu olemaan? Jospa tämä suodatinkotelo menisi vihdoin suosiolla paikalle. Jes, ei mennyt yhtään kierrettä rikki. Tämän jälkeen voidaan laittaa turbon öljyletku paikalleen.
Muista laittaa painoliittymien kummallakin puolelle O-renkaat, ettei se vuoda. Ja gynekologin otteen kiristellään pultti paikalleen. Tämähän pitäisi olla helppo kiristää, mutta koska olemme patentoineet tuollaiset öljynlämpö- ja öljyn painemittarit paikalleen, tahtovat ne olla hieman edessä. No eiköhän se ole tarpeeksi tiukalla nyt. Tässä vaiheessa voidaan turpaamalla paikalleen, mutta ennen sitä pistämme yhden osan turpan öljynpaluuta paikalleen. Olen nimittäin aiemmin tehnyt 8 milliä paksusta raudasta tällaisen laivan öljynpaluuta varten. Pultit ovat aivan määrän mallisia, mutta ei oikeatakaan sattunut juuri nyt löytymään. Vaihdan ne sitten myöhemmin oikeanlaisiin. Kun turpo on mallattu paikalleen, voimme kokeilla pujotella öljyletkua sille. Ja tässä vaiheessa, koska turpo ei tule jäämään paikalleen, en jaksa pistää kupariprikkoja painipultin alle. Mutta tältä se suurin piirtein näyttää asennettuna. Kun turbo on myöhemmin oikeasti paikallaan, täytyy letku asetella jotenkin kiinni koneeseen, ettei se pääse heilumaan joka paikkaan. Mutta sinänsä toimii tämmöisenäänkin jo suoraan. Tämän jälkeen tehdään öljynpaluu. Öljynpaluun letkua varten pistetään sinnekin tiivisteprikka paikalleen ja pyöritellään letku kiinni. Ja tuolla lailla loivaa putkia pitkin öljy pääsee nyt valumaan koneeseen. Turpon laipaa tämän letkun välille sitten tehdään kovasta putkesta pätkä. Tämä näyttäisi olevan aika sopivan mittainen. Eli hitsataan se laippaan kiinni lopullisesti sopivaan kulmaan. Kun putki on hitsattu laippaan kiinni, asetetaan takaisin turpoon. Tämän jälkeen koneessa kiinni oleva letkunpätkä asetetaan kovaan putkeen kohdilleen. Kun sopiva asento on löytynyt, täppäillään tämä mikillä hieman kiinni. Ja tältä lopputulos näyttää. En hitsannut tätä vielä lopullisesti kiinni, koska pakosarja saattaa tulla öljynpaluun eteen ja tätä voi joutua muokkaamaan. Ei ole mitään järkeä tehdä sitä lopullisesti valmiiksi. Nyt kun öljyletkut valmiina, tehdään nestekirjo turpolle valmiiksi. Nestekirjon tulee ryöstämään kaasuläpän lämmityksestä, joten kaasuläpälle menevät letkut voidaan poistaa tässä vaiheessa. Turpon puolella vesiletkuihin käytetään tällaisia samanlaisia panjoliittimia kuin öljyletkuillekin. Toki letkut eivät tarvitse olla hienoja hydraulikkaletkuja ja voin pistää ne vain lemmarilla normaali vesiletkuun kiinni. Nämä lemmarit eivät ole ollenkaan sellaisia, mistä tykkään, mutta juuri nyt ei hallilla sattunut olemaan parempia. Pitää vaihtaa myöhemmin paremmat näiden tilalle. Ja pyöräytetään ne turpoon paikalleen. Ei oo. On sillä vielä vähän. Tässä kuvassa näkyy kaasuläpällä oleva lämmityksen vesikierto. Tässä setupissa otetaan kaasuläpälle menevät letkut ja termostaatin pois ja vedän suoraan letkut turpolle kuvassa näkyvällä tavalla. Ja siellä ne ovat jo paikallaan. Toki myöhemmin kun turpo on lopullisesti paikalleen, viimeistellään asennuksen paljon nätimmän näköiseksi, mutta nyt vain mallaillaan, että kaikki tulee toimimaan. Seuraavassa osassa tehdäänkin sitten pakosarjaa.